No niin, hyvää huomenta kaikille ja joo, klapatella taas ja edelleen puuttuu se muutama satain, että saatais se pösöä vallamiiksi. Ja itse pösöä oli se jossain, se katos. Ei tiedä missä se on, se hinauksaa kyllä katkesi se köysi, se tippui jonnekin, tai niinku ei tippunut, mutta valui jonnekin mehtään. Ei tänään nyt pitäisi toivoa, että jotain tapahtuisi niinku edistystä. Mutta mä nyt osaa tässä jotain kertaa ihan vähän tänne tankkiin. Koska viime jaksoa mä puhuin sitä, että tää mä sanonkaan sitä unitystä, että niinku uhkana, että julkaistaanko Winterkartat tämmöstä, niin ei se kulma vaikuta siihen niin paljon. Mutta joihinkin vaikuttaa jotenkin joihinkin vähemmän, että nyt sen verran se korjaa, ja sitten oli sitä modista puhetta, sitä Pemari-modista. Tuli kommentti, että jota pitää pelin tiedosta omakuta, niin mä tämän sille ehkä ajattelen, että se on niinku se on tekstuurimodi vaan. Niin pitäis käyttää sitä tekstuuria, pack importeria pitäis käyttää sitten. Laittaa se pelin tiedostoihin ne asset tiedosto tästä. Se ajaa se ohjelma, niin se on vähän kuin asettais Winterkaari. Tai tämän. Eli niinku tekstuurimodi minusta. On se niinku helppo asentaa se siitä on kiinni, mutta nyt katsotaanpa sitä hommaa, että se homma, että tää tuo kello on, kun tuota Teemun kaupalta. No morjesta tiski ja tiskit koneeseen. Se on 6:30 illalla. Täällä oikeesti on kohta perjantai, miettikää. Ja nyt varmaan kannattaa tässä nyt semmonen homma tehdä, että nyt ollaan kuitenkin niin monta tässä jakso oli yritetty niin saada pelikoneista ja kaivosta sun muusta, niin varmaan järkeviä niin odottaa oikeasti perjantai, että mä saan mainokset Teemulta ja mä jaan pariin kohteeseen on sitten siinä. Koska nyt eihän meillä nyt niin monta satasta puutu niistä. Niistä vanteista. Eli nythän se homma, että jätetään tuo kyläraitti tuosta tuo ympäri, katsotaanko kaivoa. Oletan, että ei ole, mutta katsotaan silti, pakko testata. Sitten katsotaan se vanteiden hinta uudesta, mä en muista mikä se oli. Onko se 4.9, mutta katsotaan kuitenkin se. Tuo 2,5 meillä puuttuu. Niin sehän saa mainoksia jaettua hetkessä sitten. Tänne on meidän se pösö on pitänyt, se on löydettävä kuitenkin. Hei. Eikö ei vittu, se oli kuultunut pallukka tuolla, kato, että oli ukko tullut. Ei oikein niin tuntunut näin pitkälle odotella yhtä kaivon täyttymistä. Mä en koota, että ihmiset paskoo. Monesti kun pelaa, niin kaikki kaivot on täynnä. Niin kuin tuntuu jatkuvasti, että nyt täynnä, nyt ei oo niinku mikään täynnä. Eikö ne pasko enää tällä ollenkaan kylällä? Joku tämmönen niinku ummetusviikko, niin kaikki yrittää pidätellä paskoa. Ja sitten katsotaan äkkiä täältä tämä homma. Koska on niin huono muistinen. 4.9, että joo. Niin, no 3.300 puuttuu vähän vaijaa. Se ei oo mainoksella yhtään pahaa. Nyt te sitten arvauksia. Missä asti on se heippi mainiko tuo pösöä? Niin mä lähdin niinku, mistä mä nyt lähdin niinku. Mä lähdin korjaamolta liikkeelle. Ajoin maantien kautta. Tänne kylälle. Ja kaatopaka ristiä, kun se huomattiin siinä videolla, siinä klipissä, että se oli hävinnyt se. Niin mitä veikkaa, että onko se alkoi hiekkatien pätkällä vai tällä asfalttitiellä? Koska se niinku vois olettaa, että köysi katkii siinä hiekkatiellä heti. Siinä on ojia niin paljon, että se pomppii sen kapealla tiellä. Isolla tällä se tulee hyvin mukana yleensä. Se oli kyllä se köys aika pitkällä myös, se saattaa olla niin kuin asfaltitekin varrella. Joo, tässä arvotus sitten. Mutta voitte nyt omassa päässä veikata. Minä veikkaan, se on hiekkatien varrella. Ei se ole niin kuin ihan korjaamon lähellä. Voi olla se joku suoristeyksessä voi olla sinne. Mutta meikäläinen nyt lähtee ehtimään tässä sitä jo. Palaamme sitten astian, kun se löytyy. Tai jotain tapahtuu matkalla.
Joo, ei oo tässä pätkällä ollenkaan niinku itse arveli, voi saakeli. Nythän me ei tarvita rekkaa enää ollenkaan sitten, jos niinku tavallaan mainoshomma asti mennä, niin ei tällä rekalla tee enää yhtään mitään. Mä nyt oikeesti jännittää, mihin helvetti asia on jäänyt. Jääkö se heti, kun mä lähdin oikeesti liikkeelle ensimmäiseen mutkaan? Ja mä en tajunnut yhtään kahtuttaa, niin onko siellä perässä ei ollenkaan. Ja täällä on myös se yksi kaivohoma, joka viimeksi ei ollut täynnä. Onko aija pihan laitaja olla? Ei, siellä on äijä! Mitä vittu? Täynnä! Noni, se on siinä. Homma on tässä. GG. Siellä on äijä. Se on tullut nyt tässä välissä. Mutta eli nyt puuttuu se pösö enää. Vihdoinkin! Tätä hetkeä otettu monta niinku... viikkoa tätä hetkeä odotettu. No ei oikeesti viikkoa, mutta... ainakin 4 jaksoa, että saa odottaa, että joku kaivo täyttyisi varmaan. Nyt se on täynnä. Vihdoinkin. Tuo letku on tuon näköön. Ja varmaan tämä tekstuuripäkki onkin muokannut erinäköiseksi. Sitten. Käsikaasu. Tämä pumppu tältä päälle, missä se on tuossa. Niin tämähän se vipäättyi, kun saadaan se... vähän ne vanteet saadaan siihen alle. Varha moro! Ja muuten... jaa. Mäkin näyt taudulle nojalaat. Tai ei mitään, jatko vaan. Nyt näytyy niinku myös, että mä olin yllätys, että tässä on äijä. Mitä kun mä eilen lähdin tästä taisi ojaamaan, niin tässä ei ollut ketään siinä. Nyt tähän on tullut joku jätkä, kun mä olisin avannut peliä. Pari tuntia skipaillut peliä, tai niinku elänyt täällä. No tässäkään ei näy pinkkiä pösyä tässä tiellä. No se saakeli kumma. Tässä joku moni saa, että... se köys olisi niinku ennen, että se voi katketa mitenkään. Se oli kuitenkin tavallaan... se on epätodellista, mutta se oli hauska, kun se ei katkenut millään. Vaikka niinku miten veny ja paukku se köysi sillä. Nykyään se saattaa niinku pikku hipaisuus se katkii heti. Painu vittuun saatana. Painu vittuun saatana siitä. Katsotaan tuota savun määrää. Katsotaan pakosavu. Tuo oli semmoista, että... jos tämmösen laittais nykypäivänä ainakin... juurimman tulisi kauheet kuulot. Katsotaan pakokaasua. Tässä on vähän pakosavu äsken, mä en tiedä miksi, mutta pakokaasu on sama asia. Noin, kiitoksia. Eli nyt sitten... noin. Pumpukin voi sammuttaa. Minä oikeasti veikkaisin, on se suo... suomutkan risteyksessä on kuitenkin korkeita semmosia kallioita tai tämmösiä, missä kolahtaa ja saattaa katketa. Ihan varmaan se on siellä asti. Ja jos mietitään, niin tässä on aika suoraa pätkää tämä. Niin kun mä mihinkään kolhinun, niin ei se voi tässäkään olla periaatteessa. No, onpa tämäkin koettu, että lähdetään hinaamaan sitä kyläluomata, että jaa. Onkin tippunut sen korvun pihalle se pösö. Ja niinku mihinkään hinattukaan sitä siitä. No ei täällä näy mitään. Tässä olisi yksi mutka, mutta tämäkin on niin loiva. No ei oo täälläkään. Eikä näy tässäkään. No niin, kohta näette pösöä sitten. Toivon mukaan ei oo suolla. Vielä ei näe, mutta tuon yppilöltä kai nyt pitäisi näkyä kohta. Niin tässä kohtaa mä epäilen, että se on.
Eipä oo perhana, mitä sittoo? Nyt tulee Turo vastaan, voi saakeli. Vai onko se auto tuolla valot päällä muuten? Koska niinku eihän... Jos Turo olisi tullut, niin siinähän se on. Joo. Niin tavallaan arvasin paikan missä on, mutta vähän nyt vaan koha arvasi pääni kuitenkin sitä paikassa, mutta... Vaikka täällä on lasi, mutta jotain vettä täällä. No niin, täällä niinku näette valot päällä, mutta ei ole vieläkään akku tyhjä, on se kova akun kestonsa pösössä. Aivan niinku ensiluokkaista akun kestoa. Niin kuin näette, niin kyllä starttaa ja lähtee käyntiin. Vaan niin tosi hyvää mainostaa pösölle tämmönen. Tässähän niin yhteistyö pösön kanssa. Tuli niin ei tullut sitä kehumista ja tämmöstä huolemista, että huhhuh. Mutta niin, taas on tämmönen ajomatka, niin... Nähdään tulla kylällä sitten, kun ostetaan ne vanteet. Ja tavallaan lyödään kiinni peli on sitten siinä. Että... Tervaklippi on sitten finaaliklippi, ellei oo kuollut. Toivottavasti, että en kuollut. Juu, selvittiin kylälle, mutta muistin se, että... Nykyään vaihtaa pelissä renkaat, ja mä tarvittaan tunkki saakeli. Tää joku nosto tämmönen juttu. Eihän mulla oo mitään täällä. Eihän mä saata renkaata kiinni tuohon autoon. Työkalupakkeja ei oo, mutta se on ollut puhe, että se otetaan modina, mutta... Nää, mikäs täällä on? Näköjään niinku... Tämmöstä pientä kärhämää täällä. Niin, katsotaanpa nytte. Äijä on myymässä, se on hyvä, että se myy tälle illallakkiin. Joo, haluan nämä ostaa tästä. No rahat katos. Aine, okei, sitten tuolleen suoraan meille, juu. juu. juu, mennään tukehtua ja kuivaa kurkkua. Ah, mutta niinku näyttää ihan niinku... Istuu ihan hyvin tähän muuten oikeesti. Miten semmonen noin iso tuo musta kohta on vaan tommonen... Noin, hyvä. Ja sitten täältä, noin. Mennään tuohon sitten Teemon kaupan eteen. Ihmettelemään, kun ei saanut renkaita irti. Eikö se pelissä nyt ei oikeastaan ole niinku täällä kylällä mitään semmoista... Minusta mikä kaljakoppa ei käy siihen. Tai saattaa käydä, mutta se on niin vaikeeta sitten. Etenkin tuolla... On tuo konttori, se on arkisin auki virastoaikaan, mutta... Ja ongelma se, että se niinku nostaa ja laskee se pois rindelle, että se ei pidä sitä niinku ilmassa. Suosin tän näkee kylilläkin. Kosolasta kuulunut mitään, sen jälkeen vastivat tietokoneen. Joo, kyllä, joo, samoin sinne. Peräjärve, kova jätkä olevina on täällä. Nyt otetaan tältä Tools, spannersetti. Joo. Kannattaa mä avata ollenkaan noita. Kun en niinku lähde pois tuo. Mikä on? Onko se niinku Nordin... Nordwestin paita? On, kahtukaa. Tää hittoo. Sit on fake taksi. Mutta nyt on hypännyt tyttö väärään kyytiin selvästi. Ei, miksi raivimone jäi tähän? Mä oon drive modessa, kahtokaa. Mitä vittua? Kahtokaa. Mä menen tälle drive modelle, että mä heiluu tämä ruutu. Jos mä otan irti tuon niinku käkkäri, niin lähtee kyllä auto liikkeelle. Se kyllä on automaattisesti, se lähtee kyllä... Joo, unohtakaa. Lasit meni lasikin paskaksi. Saatana vittu. Oi. Sieltä nyt jäi nuo rengashommat jäi sentään tonne.
Niin mä tää niinku tänään saa valmiiksi, vaikka mä sanon tuossa äsken sanottamme, että tämä on finaaliklippi, mutta ei tää olekaan finaaliklippi. Ei tää finaalijaksokkaan ollut perinaan, vaikka lupasin viimeksi sitä finaali, mutta ei oo silloinkaan ollut finaali. Eli juontaa joku seittää, mikä kerkkii jatkuvasti. Oi vittu! En kuollu. Ottikaa pösöä muuten vastaan ton hiti, että mä en kuollu. Se varmaan törmäsit sut tähän pösön reunan, että mä en ottanut damage ollenkaan. Saatana! Juu. Sitten toinen kuulo väistettiin ihan vaan reflekseille. Niin vaan tämmönen polttopalo on niinku ammattipelaaja. Niinku tämä Dodgeball. Tämmönen niinku mestaruusliigan niinku MVP on minä. Kova heittämään, mutta kova myös väistämään palloja. Antahan mulle makkarapotut. Hei, laita makkarapotut. Istuttaa tähän driving mode tähän penkille. Miten se niinku tälleen pukittaa? Ei maksaa kuitenkaan mitään modejakaan silleen. Pääsi tota niinku hitboxia käytin, mutta ei se pitäisi mitään rikkoa tälleen tää. Hetkinen. Hirveskin tippui yhtäkkiä maahan. Tiedän miten se tuolleen tippuu, mutta joo. On vähän pösyä tänne, kun laittaa renkaat tuonne. Se on auto, joku niinku tunkkaa se ilmaa. Tällä ei oo mitään, mitä mä saan sen niinku nostettua. Mulla renkailla saa, joo, mä en tiedä, että renkailla kalikopita saa, mutta se mä... No pari kertaa sitä, se on niin pukinen se homma. Tietenkin peli yrittää niinku kukaan niinku... pistää vastaan, että sä et saa vaihdettua ilman sitä tunkkeita renkkaita, tiedättekö? Se yrittää kukaan niinku panna vastaan. Se on niinku niinku semmonen tuuri homma, että se onnistuu. Ei saatana. Tätä se mun pösönyt rauhaa. Ruoka on vieläkään valmista. Miksi täällä on 25 markkaa? Eikä aina se on tuo vielä tuossa tuo. Ei oo kyllä kallis ruoka kun miettii. Ja kahvi on niinku oluen hintainen. Tuo on aika hauska. No se rikko tuli helposti. Ei lukenut vissi, että rikos se. Löövän hajosi yhtäkkiä näin kaukaa. Se on drive modissa blokkaa nyt kaikki. Joo, mutta ei se mitään. Meikä maksaa, meikä maksaa. Sitten ensi saveessa maksan sitten. Tulee toinen näyttelijä tulee tänne kylälle, sitten mä maksan vasta. Mutta joo. Nyt tilanne on se, että... meillä on kaikki tarvittava finaalijaksoon. Tämmöstä säättöä. Saat tämän piittää, mä valittaa vaikka tämän tähän niinku eteen tälleen. Voi paska, mutta pahoittele, että mä oon sekaan niinku sanonut, että on finaali ja finaali, mutta ei oo. Niinku näette, kaikki muuttuu lennostakaan, kun mä itekään tiedä mitään. Sit ois vaan summerkari, niin ois laitettu renkaat, ois lopetettu kaikkia, mutta kun ei oo, niin ei pysty. Niin voidaan sitten ensi jaksoa vaihtaa ne korjaamalla vaikka sinne. Vaikka ajan juna alle tuo sitten kahtoo miten se lähtee lentoon tämä laitos. Mutta niin. Oliko me jotain muuta asiaa? Ei mulla vissi oo muuta asiaa nyt tänään. Laittaakinhan yläpeukkoa ja palauttaa huomenna varmaan se on sitten tiistai. Eikö maanantai? Joo mä oon päivissäkin sekaisin. Niin palataan sitten ja... katsotaan mitä tapahtuu, se on hei hei. Ai että kun on hyvä.